Moi. Mä aloitan kertomalla semmoisesta mielenkiintoisesta ilmiöstä, että runsaan 20 vuoden aikana on Jenkeissä huomattu, että seurakunnista tippuu porukkaa. Ja kun sitä on tutkittu, on huomattu, että ne on juuri kypsät kristityt, jotka on poistumassa takaovesta. Ja kun heiltä on kysytty, mistä se johtuu, he on todennut, että seurakunta ei ole pystynyt ruokkimaan heitä riittävästi. He on ikään kuin jämähtänyt hengellisellä matkallaan ja siksi ajattelee, että he voi paremmin kodissa. Tätä kysymystä ei ole ollenkaan pohdittu Suomessa, mutta mä uskon, että Suomessakin on aika paljon kodeissa ihmisiä, jotka ei ole seurakunnissa. Ja tämä pilvikirkko on juuri tämmöinen virtuaalinen vertaisverkosto, jonka tarkoituksena on tukea ja verkottaa näitä eri puolilla olevia kristittyjä, jotka on hiukan niin kuin hengellisesti ehkä yksin. Auttaa heitä siinä, mitä tarkoittaa elää valtakunnassa olla Kristuksen seuraajana. Mä oon Hannu Vuorinen ja mä oon se luterilaisempi ja mun oma taustani on muun muassa hengenuudistuksessa perusseurakunnassa viimeksi Tampereella ja olin myös verkostossa osa mun elämääni. Mutta kun mä ajattelin, että mikä meidän tämä tilanne tällä hetkellä on, niin me voidaan sanoa, että me ollaan ymmärretty väärin, mitä on hengellinen kypsyys. Mä lukaisen alkuun tästä ensimmäisen Johanneksen kirjeen 2. luvusta pikkupätkä. Ja alkaa jakeesta 12. Minä kirjoitan teille lapsukaiset, sillä synnit ovat teille anteeksi annetut hänen nimensä tähden. Minä kirjoitan teille isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Minä kirjoitan teille nuorukaiset, sillä te olette voittaneet sen, joka on paha. Minä olen kirjoittanut teille lapsukaiset, sillä te olette oppineet tuntemaan isän. Minä olen kirjoittanut teille isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Minä olen kirjoittanut teille nuorukaiset, sillä te olette väkevät ja Jumalan sana pysyy teissä ja te olette voittaneet sen, joka on paha. Tämä Raamatun kohta puhuu siitä, että me voidaan ymmärtää, että hengellisessä matkassa on pikkulapsi, nuorukainen ja sitten hengellinen vanhempi. Pikkulapsi on se, joka tarvitsee rakkautta, joka kaipaa sanaa anteeksi antamuksesta ja Jumalan hyvyydestä, joka tarvitsee tietoa, joka kaipaa syliä, joka kaipaa lohdutusta, joka ei itse tiedä, mikä on oikein ja sen takia joku toinen rohkaisee ja tukee häntä ja hän voi olla lapsi. Ja tätä on se hengellinen lapsuus. Raamatussa puhutaan toisessa kohtaa hebrealaiskirje 6 siitä, että lapset tarvitsevat hengellistä maitoa. Ja maito on siinä just tätä perusopetusta kaikesta sovituksesta, armahduksesta, pelastuksesta, pyhästä hengistä, kaikista näistä kysymyksistä. Mutta se, mistä mä oikeastaan puhun tänään on, että meillä on jostain syystä käynyt näin, että meillä on suuri osa ihmisistä ikään kuin jäänyt hengellisesti pidentyneeseen lapsuuteen. Meillä ajatellaan, että kun me kuullaan puheita, se on se ravitseva juttu. Se on niin kuin maitobaari, hengellistä maitoa. Tämä kirkko on ylpeä, että me puhutaan tällä tavalla, toi on tolla tavalla, se kolmas on kolmannella tavalla. Mutta se on vain ikään kuin ansikan makusta maitoa, vaniljan makusta maitoa ja sitten on mustikan makusta maitoa. Joku sanoo, että mä opetan syvempiä asioita, puhutaan lopunajoista tai puhutaan armolahjoista tai puhutaan Israelista. Maitoa kaikki tyyni, eri tavoin maustettuna. Eli maito on oikeastaan aina se, kun joku toinen pureksija sanoo meille, miten asiat on. Se on se maito. Se on se perusjuttu, josta me muokkaamme tämän kristillisen maailmankuvamme. Mutta se kysymys on se, että miten me siirrytään hengellisen pikkulapsen vaiheesta nuorukaiseksi, joka rakentaa elämänsä totuuden varaan, joka voi tietää, joka on valmis kulkemaan sinne, mihin Kristus kutsuu, joka pystyy vastustamaan pahaa. Mä oon itse vasta viime vuosien aikana oivaltanut sen, että tähän puhuu siitä, että vasta silloin, kun Kristuksessa tulee Herra, vasta kun me itse lähdetään opetuslapsina kulkemaan Kristuksen kanssa, silloin meistä tulee nuorukaisia. Me etsimme Jumalan tahtoa, me etsimme kutsumustamme, me opitaan tekemään parannusta päivittäin. Se on se oikeastaan se tapa, miten voisi sanoa hengelliset
lapset kypsyy eteenpäin. Se suuri ongelma on meillä se, että tämä rakenne, mikä meillä on, saa aikaan se, että pastorit opettaa edestä. Mutta jos sä haluat kasvaa hengelliseksi, nuorukaiseksi, opetuslapseksi, sä tarvitset jonkun kulkemaan sun rinnalla. Sä tarvitset jonkun, joka jakaa omaa kipujaan, omaa etsimistään, mitä on etsiä Jumalan tahtoa löytäessä. Ja sen takia suuri osa meidän kirkossa olevista ihmistä on hengellisiä lapsia, joille myös sanotaan suurin piirtein, että sä voit elää vastuuttomasti. Mutta kun susta tulee hengellinen nuorukainen, sä tajuat, että sä oot itse vastuussa siitä, että elätkö synnissä vai teetkö parannuksen. Ja Kristuksen edessä sut on kutsuttu tekemään parannusta ja tulemaan Kristuksen kaltaiseksi. Oppimaan Kristukselta ja näkemään, että mun tehtäväni on kasvaa palvelijana. Eli kuten mä sanoin, meidän ongelmamme on se, että tässä kirkkokulttuurissa, jonka pastorit koulutetaan ennen kaikkea puhumaan, moni ajattelee, että opettamalla ihminen kasvaa. Me tarvitaan se maito, se perustieto, mutta sen lisäksi me tarvitaan tuki ja rohkaisu siihen, mitä on oppia seuraamaan Kristusta, mitä on ottaa askelia, mitä on olla kuuliainen, mitä on oppia olemaan riippuvainen Kristuksesta. Ja sitten tämän vaiheen jälkeen, kun meistä on tullut nuorukaisia, jotka on elänyt rakentaakseen itseään, Jumala vie meitä eteenpäin ja näyttää, että miten me voidaan tukea toisia. Silloin meistä tulee hengellisiä vanhempia, jotka auttaa lapsia lähtemään polulle, jotka auttaa lapsia tulemaan nuorukaisiksi ja rohkaisee toisia nuorukaisia siirtymään tästä ikuisesta nuoren aikuisen vaiheesta vanhemmiksi, jotka satsaisi enemmän muihin kuin itseensä. Mä ajattelin oikeastaan, että suurin kriisi meillä kirkoissa on, että meillä ei ole hengellisiä isiä tai äitejä. Koska pappi puhuu tietoa, mutta loppujen lopuksi hengelliset vanhemmat, hengelliset isät ja äidit on ne, jotka voi saada aikaan sen, että ihmisissä tapahtuu tämä muutos Kristuksen seuraajiksi, kun he näkee niistä toisista, mitä on Kristuksen seuraaminen. Mä ajattelen, että tavallaan niin kuin suurin osa ihmistä elää niin itsekästä elämää myös kristityistä, että meillä ei ole potkua asettua toisten rinnalle ja alkaa auttaa heitä. Kun mä ajattelen itseäni pappina tai kristittynä tai tuolla, niin mä ajattelen, että aina on ollut kiusaus se, että menee projektiin tai tehtävään, mutta kun Kristus kutsuu, että ketä sä tuet, kenen rinnalla sä kuljet, ketä sä autat kasvamaan eteenpäin, se on paljon vaikeampaa. Ajattelin, että suuri osa niistä vakiseurakuntalaisista, jotka käy kirkossa, he käy kirkossa, he on vapaaehtoisena, tekee jonkun projektin, mutta he ei osaa ajatella itseään, että he auttaisivat muita hengellisessä kasvussa, koska itsekin on vielä lapsia. Traagisinta tässä on se, että koska me hahmotetaan asiaa väärin, niin meillä on suurin osa seurakuntalaisista lapsia, suuri osa papeista on lapsia, ja voi olla, että suuri osa piispoistakin on lapsia, sellaisia niin kuin minäkeskeisiä, jotka ovat oman älynsä varassa, jotka eivät ole vielä lähteneet kulkemaan Kristuksen kanssa kuuliaisina. Eli mä ajattelen, että meitä on aika paljon Suomessa, jotka haluaa etsiä Kristuksen tahtoa, jotka haluaa löytää tavan, miten me maassa kodissamme ja muualla voidaan elää sitä, ja miten me voidaan verkottua. Ja miksi on monia, jotka käy myös seurakunnassa ja jotka voi saada tästä pilvikirkosta tukea siihen, kuinka elää omassa seurakunnassaan Kristuksen edustajina. Tämä on tämän pilvikirkon idea. Laita tänne alas keskusteluun kommentteja, mitä sä ajattelet, mitä voisi olla tässä. Ja yksi lähtökohta tässä on se, että kun mä laitan tämän klipsin tuonne nettiin, niin joka sunnuntaina kello 20 tämmöisen klipsin alla on sitten linkki, josta voi tulla mukaan Zoomiin keskustelemaan päivän teemasta. Eli mä ikään kuin laitan pallon vasta pyörimään ja katsomaan, mitä tästä tulee, että millä tavalla me voitaisiin luoda tämmöinen vertaisverkko.
niille, jotka haluavat opetella elämää Jumalan valtakunnassa. Siunausta päivääsi. Moi.